on kyllä ihan jees näkymät täältä. Ei parane valittaa. Ja me ollaan tästä kohti. Niin. Muista sen paikan nimen, oota. Siis mestan nimi on Rapallo, sinne mennään. Joo, siis ja ei siis me mennään nyt tästä toi junalla Rapalloon ja tää matka kestää tästä Milanoa 9 tuntia. Ja miten varautua reissuun on se, että homma itsellesi kassillinen ruokaa ja jaksa perille.